Kottosella on erikoinen intohimo. Sunnuntait Elina on pyhittynyt levolle. Ja voi, missä hänen mieli voisikaan enempää rauhoittua kuin organisoiden välineensä. Trimmaaminen, vahaaminen, koskettaminen, hölliminen. Marraskuu on aikaa, jolloin hänen sydämensä on jaloa rakkautta täynnä. Elinahan on toiseksi suurin rahankeräjä viime vuoden novemberissa. Kyllä, $243,000. Eturauhasemme kiittävät. Moni meistä pelkää hämähäkkejä ja pimeää, mutta Elina, naapurin Dahlia, fobialle ei ole löytynyt järkevää selitystä. Mikään ei ole Elinalle pyhää, jos se tietää saalista. Keinoja kaistamatta hän ottaa sen, mikä hänelle kuuluu. Motiveilla ei ole mitään merkitystä. Vain teoksen sielu merkitsee. Uskomme tarinoiden voimaan. Radio Nova.